Metro FM. Stadin paras aamuherätys. Sainio ja Perälä. Arkisin 6-10. Oh yeah! Metro FM:llä kello on 9.44. Sainio Perälä Akseli vielä vartin sun seurassa. Ja seurassa mä oon vieläkin aamushow vieras, joka ei ole ainakaan karkuun vielä lähtenyt. Johtuu tosta, että toi ovi on lukossa. Ai niinpä se onkin. Pikku juttu, mikä me teemme aina vieraan tarkoituksella. Niin, ettei tätä nyt ajoissa lähetä koskaan pois. Ei täältä halua poistukaan. Lauri Nurkseen, sä äsken kerroit, että tommonen jännitys leffa voisi olla semmonen. Ja kerroitkin tosta helmikuussa. Maikkarilla. Joo, Maikkarilla alkaa, joo, Tappajanäköinen mies, joka on Matti Röngän kirjoihin perustuva tällainen 8-osainen TV-sarja. Se on niin kuin nastaa, että Suomessa on ruvettu tekemään eri lajityypin elokuvia. Että just Rare, joka nyt on aloittanut tuommoista vähän fantasia-toimintaa sekoittava ja Skifi-elokuva on tulossa, on kauhua on tehty. Että se ei ole enää sitä niin kuin perus junttihuumoria ja sotaelokuvaa niin. Ja niin kuin perusdraamaa, vaan että siellä oikeasti tämä lajityyppien kirjo rupeaa ole oikeasti niin kuin hyvinkin mielenkiintoista. Ja on ollut tosi hieno huomata, että suomalaiset katsojat on myöskin ottanut nämä lajityypit ja ikään kuin vähän monipuolisemman elokuvatarjonnan hienosti vastaan. Että meillähän on nyt toivottavasti menisi jopa 2 miljoonaa kävijää vielä tämän vuoden puolella kotimaisella elokuvalla rikki. Se on huima summa, jos se päästäisi tuommoiseen lukuihin nyt sitten vielä. Kyllä. No, se olisi kyllä kaikkien etu. Kaikkien etu todellakin toi. Että, niin kuin, no, mä en tiedä mikä teillä tällä hetkellä on niin kuin tuolla elokuvamaailmassa tilanne, mutta se mitä mä muistelen, niin ei nyt hirveästi välttämättä valtiot sitä tukea ole tullut viime aikoina. No, kyllä toi elokuvasäätiön tuki on kyllä semmoinen kivijalka, että toi elokuvan rahoitus perustuu periaatteessa niin kuin 300 eri kanavasta ja sitten vähän pienemmistä puroista, niin kyllä se valtion tuki on se 1/3, että kyllä se on sillä tavalla tärkeä. Tämä on, me ollaan sillä tavalla haastava markkina-alue, että on kuitenkin aika pieni maa ja noi elokuvan tekeminen on kallista. Niin sen takia se on tärkeää ja hienoa, että valtio tukee. No mä muistan, että joskus oli jotain vääntöä just noista tukihommista. Ainahan sitä. Meilläkin siis sen takia, että me ollaan 5 vuotta tehty tätä, niin on osittain, että ei ole vaan saatu tukea. Että on tullut suurempia tuotantoja, on tullut Mannerheimia ja muuta, jotka on tavallaan kiilannut meidän eteen. Ja sitten ei ole rahat riittänyt ja taantuma tuli, minkä takia me ollaan nyt vasta liikenteessä. Mutta sitten mä taas on sitä mieltä, että kaikki asiat tapahtuu siinä vaiheessa, kun niiden pitää tapahtua. Että tämäkin oli hyvä, että me nyt sitten vähän ollaan ikään kuin pidemmän kautta tehty, että me saatiin kuvattua esimerkiksi tämmöinen talvijakso siihen elokuvaan viime talvena ja näin poispäin. Että kyllä mä väitän, että elokuva on nyt parempi. Mites sitten Lauri Nurkse, kun ne rahat tulee kasaan ja sä pääset vihdoin pyörittämään sitä 8-raitaa sinne, ei kun miksi sitä sanotaan, 8 millimetriä, mikä se on, en minä tiedä. No joka tapauksessa, oot sä semmonen ohjaaja, kun tuossa puhuttiinkin, että kun sä oot totta kai näytellyt aikaisemmin, sulla on siitä kokemus, niin, mutta onko se kuitenkin ohjaajana semmonen, että sä oot tiukka jämäkkä, sä tiedät mitä sä haluat, vai annaks se niin kuin enemmän vapauksia näyttelijälle tehdä sen kohtauksen? No siis ohjaajan täytyy olla sen kapeli, niin kuin tavallaan se orkesterin kapelimestari, että määritellä se suunta, mihin ollaan menossa, mutta sitten kyllä mä haluan ehdottomasti, niin kuin oli puhetta, että sinne valikoidaan semmosia ihmisiä, jotka on hyviä ja osa hoitaa hommansa hyvin, niin silloin se on puolet mun duunista tehty, mutta mut ohjaajana niin, ja vielä tämmöisessä niin kuin veijarit, joka on kuitenkin niin kuin siinä on komediallisia elementtejä, niin se on tärkeää, että se ilmapiiri on kepeä, että siellä ei voi niin kuin sillä tavalla diktaattorina vaatia ihmisiä, että nyt oot hauskempi, vaan että kyllä se täytyy lähteä niin kuin siitä, että on semmoinen vapautunut ilmapiiri ja kokeillaan ja onnistutaan ja epäonnistutaan yhdessä ja sitten on luottamus siitä, että niitä epäonnistuneita juttuja ei käytetä, niitä ei nähdä missään. Niistä ei puhuta koskaan. Paitsi DVD:llä. Niin, paitsi DVD:llä. Näyttelijät vihaa niitä, joo kyllä, näitä mokakoosteita. Mitkä, musta on tosi hauskoja. Joo, musta ne on tosi hauskoja. No tosiaan, mä dikkaan kanssa niistä. Sitten ne tulee veijarit Special Blu-ray Edition. Siellä on kaikki. Mut hei, minkä historia, jos katsotaan taaksepäin elokuvahistoriaa, minkä elokuvan olisit halunnut ohjata? Apua. Tiedät, että välillä tulee siis sellaisia tilanteita, että kun sä tuut sieltä leffateatterista ulos, niin sua kismittää, että sä oot nähnyt niin hyvän elokuvan, mikä on niinku huvittavaa, että sun pitäisi niinku nauttia siitä, että hitsi, että olipa pirun hyvä leffa. Mutta sitten tekijänä tulee aina välillä tuli sellainen, niinku, että niinku pirunmoinen harmitus siitä, että ei hitto viekään. Miksen minä? Sitten, joo, kyllä, mulla kävi semmoinen paha virhe, että ton tuotannon kuvausten aikana mä kävin katsoa Inception-elokuvan, joka oli todella päräyttävä teos, ja se oli
jotenkin tavallaan nousta siitä suosta, kun sä oot tajunnut, että miten mahtavan teoksen toi kaveri on tehnyt tossa. Sitten mennä seuraavana maanantaina, seuraavana päivänä kuvauspaikalle, että no niin, jätkät, että voitaisko me vähän hyrrää vaikka kuvata näin hyvän elokuvan hyrrästä eilen. Että. Mutta toki esimerkiksi toi Francis Ford Coppola sanoi, että hänen niin yksi tekoperia, tai hän suosittelee, että varastakaa mestareilta, eli että kattokaa paljon elokuvia, ottakaa niitä asioita, mitkä teidän mielestä on hyviä ja käyttäkää niitä, koska tää on kuitenkin taide tekeminen, tukee tekemistä, eli tavallaan, että me... Ei, mä ajattelin, tuleeko tässä veijaritella, kun joku tulee kirveen kanssa ovesta läpi ja huutaa, niin, Wendy, I'm home. We need a bigger boat. Kyllä. Muutama unijakso tulee myös. Mutta sulle kuitenkaan sama. Kimmo Sainio on sanonut, että hän haluaisi ohjata oman versionsa Tuntemattomasta sotilasta. Ja siinä lopussa kuulemme paljastuu, että kuka tämä on tämä sotilas. Sullahan on semmoinen versio. niin, ja tunnettu sotilas. niin. No niin, mitäs kivaa siinä sitten on? No, en mä tiedä, mutta eikö se olisi hyvä? Aikooko Lauri joskus tehdä Tuntemattomasta sotilasta oman version, missä ei kuule yhtään suomalaista, kaikki venäläistä. Koskaan ei pidä sanoa ei, mutta ei ole suunnitteilla. Mutta semmoinen ehkä, niin, joo, koskaan ei pidä sanoa ei. Niin, aivan. Kyllä, mehän tehdään täällä Punavuoren alla elokuva, joka on jonkinlainen versio täällä Pohjantähden alla, mihin sitten toivotaan ohjaajaa vielä. Mutta me soitellaan sulle siitä lähempänä. No, mutta jutellaan, joo, laittakaa mailia. Joo, mielellään. Niin, tulee siitä, että me tehdään kellarista tätä ohjelmaa. Niin. Täällä Punavuoren alla. Meillä mitään ikkunoita täällä on koskaan ollutkaan. Ilman kuin me ei koskaan nähdä, mitä siellä on siellä ulkona. Hei, Lauri Nurkseen, kiitos, että pääsit tänne. Kiitoksia, mahtavaa oli olla. Ja ei muuta kuin 25. päivä joulukuuta, joulupäivänä, elokuva teattereihin sitten ensi iltaan katsomaan. Ja me nähdään jo itse asiassa tuossa viikon päästä perjantaina kutsuvieras näytös sitten totta, luvassa. Meillä on itse asiassa vielä äkkihuikkaa sunnuntaina 12. päivä, niin meillä on ensimmäinen yleisö näytös 18.00 Kinopalatsissa täällä Helsingissä, että jos haluaa tulla väijy ennakkoon, niin tervetuloa. Veijareita katsomaan. Tässä on Lauri Nurkse, terve. Jos mun pitäisi Sainio ja Perälä roolittaa, niin laittaisin kundit avustajiksi. Metro FM, stadin paras aamuherätys. Sainio ja Perälä, arkisin 6-10. Oh yeah!